Löytyy erikoinen kirkko ainakin tältä lenkiltä ja mennään katsoa mitä tuolla on. Ainakin frisbeegolfin radalta näyttää. Mutta mä epäilen, että siellä on ehkä joku urheilukenttä. Ja ihanasti loppusadekin. Jee. Sillä vähän lähdettiinkin lenkille, että oli poutaa, mutta Islannissa saa yllättää aina. Joo, kyllä tää näyttää joltain jalkapallokentältä. Ja tuolla näkyy vuoristoa. Ja se kirkko.